Amen. On ihana olla teidän kanssanne tänään ja ihana päästä tähän muhokseen. Ja mietin, että on jo kevät, kun ajoin tähän peltojen läpi tähän, niin oli todella vähän lunta. Ja mä olen ollut nyt Suomessa ihan yli 14 vuotta ja en muista, että maaliskuussa olisi tämän kaltainen sää. Mä tiedän, että te ehkä tiedätte. Ei oo. Ei oo. Joo. Mä en tiedä, onko minusta tulossa tämmönen paikallinen, että koin vähän ahdistusta sitä, että mitä me teemme, jos huhtikuu on koko aika kylmä ja lämmin. Sitten ei se nouse sitten kevät. Että ehkä olen kyllä nautinut myös talvesta ja nautin kyllä talvesta. Ja sitten se koko normaalinen prosessi, mitä siinä on, kun sitten lumet sulavat hidasti, mutta nyt ne ovat sulaneet nopeasti. Ja on ihana nähdä kuitenkin jo tämmöisen linnut lentämässä takaisin ja elämää. Muutamat linnut sitten meidän pihasta, he ottavat kaikki mitä pystyvät rakentamaan oma pesää. Ja se kertoo, että elämä herää. Ja se on myöskin muistutus meille, että Jumala toimii, Jumala on uskollinen. Hän on meidän kanssamme ja vuodesta vuosi hän on meidän kanssamme. Hänen pyhä henki tuo elämä ja ylläpitää tämä elämä. Ja kun se elämä menee nukkumaan talven aikana, niin minä uskon kyllä, että henki taas herätä se eloon. Että pyhä henki ei ole mikään semmoinen tämän maailman ulkopuolinen, mutta hän toimii jatkuvasti meissä. Jos mietitään kaikki tieteellisiä juttuja, mitä ympäröivät meitä, miten meidän sydän pompuu jatkuvasti, 60-110 kertaa per minuutti riippuu olosta. Se on se normaali syke, niin se pompuu ja koko aika. Ajatelkaa. Eikö Jumala uskollinen? Ja meidän aivoissa on pieniä sähköiskuja koko aika viemässä tietoa kaikista, mistä tunnemme jatkuvasti. Miljoonat pienit sähköiskut kytkenevät toinen toisiaan ja kantavat tietoa, että oi minä nyt kosketan puuta ja sitten nyt on metallia ja mun aivo tunnistaa siitä. Tämä on Jumalan toiminta. Hän tekee tämmöiset ihmeet. Joka hetki. Mutta Jeesus on se Jumalan ilmoitus meille. Jos me haluamme tuntea Jumalan, niin se on Jeesuksen kautta. Pyhä henkikin ohjaa meitä Jeesuksen tuntemiseen. Paavali sanoi, että ei kuka voi sanoa, Jeesus Kristus on Herra, jos pyhä henki ei ole sitä ilmoittanut hänelle. Se on tieto, joka tulee pyhästä hengestä sydämelle, ja kun me lausumme sitä, se on pyhän hengen voimalla. Ja meidän ymmärrys tulee täydelliseksi pyhän hengen kautta, kuka Jeesus on. Jeesus on Herra, Jeesus on vapahtaja, Jeesus on pelastaja, parantaja. Hän tulee pian takaisin. Tämä on se totuus, joka pyhä henki ilmoittaa meille. On ihana kuunnella, että voimme todistaa ja sanoa, että minä olen Jeesuksen oma. On se totta. Mikä turvallinen tunne sitä on. Koska jos sinä olet Jeesuksen oma, ei mikään voi erottaa sinut Jumalan rakkaudesta. Jos sinä olet Jeesuksen oma, ei mikään voi erottaa sinut Jumalan rakkaudesta. Ei elämä, ei kuolema, ei sairautta eikä terveyttä, ei mitään voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta.
Mä olen huomannut, että joskus elämme tiedolla. Ja tieto on tärkeä, mutta se ei ole kaikki. Me tiedämme, kuka Jeesus on. Me tiedämme, mitä hän on tehnyt meidän puolestamme. Mutta tämä tieto, niin kuin kirja olisi, jää sitten kirjahyllyssä. Millä tavalla voimme ottaa tämä tieto mukaan meidän arkielämässä? Millä tavalla vaikuttaa se, että tiedämme, että Jeesus Kristus on Herra, parantaja, pelastaja, että hän tulee pian takaisin. Millä tavalla se vaikuttaa meidän arkielämässä? Ja tämä on tärkeä kysymys. Ehkä tämä hetki ei ole sillä, että minä opetan teille, miten vastaamaan tämä kysymys. Mutta kaikki tärkein on se, että te voitte itse kysyä jatkuvasti, miten teidän elämässä voitte vastata tälle kysymykselle. Miten tämä tieto, mitä minulla on Jeesuksesta ja hänen rakkaudesta, Jumalan suunnitelmista, miten tämä tieto vaikuttaa minun arkielämässä? Miten se näkyy käytännöllisellä tasolla minun elämässäni? Millä tavalla mun perhe, puoliso, lapset näkevät, että minä elän tämä tietoa? Että se ei jää vain tietona jossakin, mutta että se näkyy meidän elämässämme. Tämä on se kaikki tärkein. Miten se näkyy? Se näkyy, kun me otamme Jeesuksen opetuksen meidän elämässämme ja me elämme niitä opetuksia. Mun päässä on nyt pyörinyt muutamat viikot jo tämmöinen kysymys. Mistä meitä tunnetaan? Mistä minut tunnetaan? Millä tavalla minun oman elämää heijastaa Jumalan rakkautta ympärillä? Mitä mun puoliso ajattelee minusta? Mitä lapset ajattelevat minusta? Mitä meidän koira ajattelee minusta? Se on ihanaa, kun meillä on pentukoira ja mä oon huomannut, että kun lapset alkaa kasvamaan, niin kun isä tulee kotiin, ei enää tule semmoinen iskä. Ei enää ole semmoinen pienokainen, joka juoksi sinne käsi ylös. Mutta nyt kun meillä on pentukoira, niin taas on semmoinen olo, että joku innostuu, kun mä pääsen kotiin. Ja sitten tulee tämmöinen pentu ja se on siellä 5 minuuttia ihan riemussa. Sä tulit takaisin. Se on tarttuva ilo, ihan oikeasti. Se on niin mahtava. Se on tarttuva ilo. Siksi mietin myös, että se on tärkeää, että koira tietää, että minä rakastan Jeesusta. Millä hän tietää? No se tietää, koska hän kokee sitä myös. Jeesus ei tullut tähän maailmaan antamaan meille tietoa, joka pelastaa meitä. Ei se tieto pelasta. Jeesuskin noin sanoi hänen opetuslapsille, että jopa vihollinen ja hänen seuraajat tietävät, kuka Jeesus on. Ei se tieto pelasta. Mitä sitten? Se on minun uskoa. Mutta se usko täytyy olla näkyvissä. Meillä on kyllä totta kai semmoisia hetkejä, kun voidaan sanoa, että no, mutta jos sä oot 2 minuuttia ennen kuolemaa tai minuuttia ennen kuolemaa tuot sitten sun elämä Jeesukseen, onko Jumala arvollinen? On. Mutta enemmistö meistä elämme monta vuotta. Siksi on tärkeämpi myös pysähtyä ja miettiä, miten minä elän jatkuvasti minun elämässä Jeesuksen lähellä. Miten se heijastuu? Miten se auttaisi, että minä sanon, tai että minä tiedän, että minä rakastan Jeesus. Ja sitten kaupassa minä olen ilkeä. Se oli mun vuoro. Miten se auttaa, jos minä sanon, että Jumala rakastaa minua? Jos sitä, kun naapurin lapset tekevät jotain minun pihassani, niin minäkin huudan lapsille, että menkää pois täältä.
Ei se auta. Tästä Jeesus sanoo Matteus 7, jaet 15-23. Varokaa vääriä profettoja. He tulevat luoksenne lampaiden vaateissa, mutta sisältä he ovat ratelevia sussia. Hedelmistä te heidät tunnette. Eihän orjanta puroista koota viinirypäleitä, eikä ohdakeista viikunoita. Jokainen hyvä puu tekee hyviä hedelmiä, mutta huono puu tekee huonoja hedelmiä. Ei hyvä puu voi tehdä huonoja hedelmiä, eikä huono puu hyviä hedelmiä. Jokainen puu, joka ei teke hyvää hedelmää, hakataan pois ja heitetään tuuleen. Hedelmistä te siis tunnette heidät. Ei jokainen, joka sanoo minulle, Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Monet sanovat minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimeäsi profetoineet, sinun nimessäsi ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimessäsi tehneet paljon voimatekoja. Silloin minä vastaan heille, minä en ole koskaan tuntenut teitä, menkää pois minun luotani, te laittomuuden tekijät. Hedelmästä puu tunnetaan. Tämä on hyvin looginen ajatus, luonnollinen ajatus. Mistä tunnen, että joku seuraa Jeesus? Se tunne sitten hedelmistä. Tämä vaatii kuitenkin aikaa. Tämä vaatii aikaa. Ja siksi tämä kysyy, että mistä minut tunnetaan. Se on ollut minun päässäni. Mistä minut tunnetaan. Mistä meidän seurakunta tunnetaan. Vaati aikaa. Se vaati yhteisöllisyyttä. Se vaatii kahvit ja pulat. Se vaatii naurut ja itkut. Ja siten tunnetaan. Jeesus pikkusen ennen tämän vertailupuihin, niin Jeesus itse sanoi Matteus 7 ja 1 ja eteenpäin sanoi, alkaa tuomitko, ettei teitä tuomittaisi. Millä tuomiolla te tuomitsette, sillä teidän tuomitaan. Ja millä mitalla te mitaatte, sillä teille mitataan. Kuinka näet roskat veljesi silmässä, mutta et huomaat hirta omassa silmässäsi? Tai kuinka voi sanoa veljellesi, anna minun ottaa roska silmästäsi, kun omassa silmässäsi on hirsi? Sinä tekopyhä, ota ensin hirsi omasta silmästäsi, niin sitten näet ottaa roskan veljesi silmästä. Alkaa antako koiralle sitä, mikä on pyhää. Alkakaa heitäkö helmiänne sikojen eteen, etteivät ne tällaisi niitä jalkoihinsa ja kääntyisi raatelemaan teitä. Jeesus sanoi, alkaa tuomitko. Jos minä en olen rakentanut hyvä yhteys mun veljeni tai siskonin kanssa, niin minä voin tuomita häntä. Minä voin sanoa, että ootko nähnyt tätä? Oi, kun tämä henkilö, se tulee ja se on noin ja noin. Se on tuomio. Ja sitten Jeesus sanoi, niin meillä tulee olemaan samankaltainen kohtalo, jos noin me teemme. Mutta sitten Jeesus myöhemmin sanoi, että me tunnistamme hyvää opettajaa huonosta opettajasta. Miten tunnistamme? Se on eri sana. Tuomio ja tunteminen ja tunnistaminen. Ne on eri sanoja. Se tuomio, se on minun päätös. Minä sanoin, että sinä et kelpää. Sinä oot huono ihminen. Sinä satutit minut. Ja se oli tahallaan. Minä en anna anteeksi. Mutta kun minä tunnistan, niin se on vaatinut sitä aikaa. Että minä olen antanut tilaa keskustelulle. Minä olen antanut tilaa armolle. Olen antanut tilaa
tuntemiselle. Ja mä voin silloin tunnistaa, on tämä henkilö hyvä olla. Kasvamme Jeesuksessa yhdessä, me luemme Raamatun, me ylistämme yhdessä. Ja kun me olemme vietämässä aika yhdessä, niin me saamme siunata toinen toisia. Ja sitten meidän henkilön elämä kasvaa. Ihmisiä näkee meidän yhteys ja sanoo, että mitä niillä veljellä on. Oi että, kun neillä on niin hauska yhdessä ja niin hyvä ilmapiiri. Ja sitten hekin myös avaavat siitä ja sanoo, tulkaa mukaan. Sitten tunnistamme se hyvä puu ja se hyvä hedelmä. Ja se on ihan totta, että on tärkeää olla varovainen, että me emme annamme liikaa aikaa henkilöille, jotka toisivat huono vaikutusta meidän elämässä. Lapsuudessamme oli tämmöisen televisiosarja. En usko, että täällä Suomessa on tullut. Se oli piirretty sarja, missä oli erittäin innokas ja rohkea leijona. Ja sen ystävä oli erittäin surullinen ja niin kuin alaspäin tiikeri. Ja se leijona oli aina innokas aloittaa jotain ja tehdä jotain. Ja hän aina katsoi sitten positiivinen puoli elämästä. Ja sitten se tiikeri oli aina surullinen ja aina katsomassa se negatiivinen puoli elämästä. Sitten leijona sanoi tiikerille, että hei, katso mitä hieno, tämä mahtava ateria. Ja sitten tiikeri sanoi, että kohta se menee pilalle. Kuka on meidän ympärillä vaikuttaa meitä voimakkaasti. Siksi on tärkeää tunnistaa, millä tavalla voimme rakentaa semmoinen yhteys toisen kanssa, joka heijastaa meidän uskoa Jeesuksesta. Jos minä en heijasta sitä uskoa ympärillä, niin sitten minut tunnetaan erilaisista hedelmistä kuin niitä, jotka tulisivat, jos minun usko heijastaisi tekojen kautta se rakkaus, joka Jumala on antanut ja vuodattanut minun yli. Tämä on se yhteys, tämä on sen tavalla, miten meidän usko ja meidän teot ovat kytketty toinen toisiin. Tekoja eivät pelasta, ei ollenkaan. Mutta tekoja ovat hedelmät. Ja jos minä kannan hyvät hedelmät, niin sitten minut tunnistetaan hyvänä puuna. Ja seurakunta tunnistetaan hyvänä puuna. On kyllä olemassa maailmassa esimerkkejä, millä tavalla joku kirkkokunta voisi olla kriisissä, kun sieltä nousee uutiset ja monta, ei vähän, mutta monta uutisia, että jotain todella pahaa on tapahtunut sen sisällä. Että jotain erittäin pahaa on tapahtunut taas yhdessä massassa ja toisessa massassa ja kolmasessa. Ja se antaa siinä kuvaa, että mikä hyvää tulee siitä. Ja tässä me tarvitsemme olla varovaisia, että tästä emme tuomitsemme. Mutta me tarvitsemme kyllä tunnistaa. Tästä voi tulla sellainen epäymmärrys, että se susi tulee. Ja kun me emme tuomitsemme, joo, tervetuloa kaikki. Me annamme aikaa siihen tutustumaan toinen toisiaan. Eikä katsomaan, mitä hedelmä oikeasti on. Minulla on Oulussa pienryhmä ja olemme käymässä nyt joka toinen viikko hengen hedelmä. Ja meidän pienryhmä on hyvin kansainvälinen. Siellä on suomalaiset, brasilialaiset, afrikalaiset, aasialaiset ja pohjois-amerikalaiset. Ja sillä on aika semmoinen ihmisiä niin monta erilaisista kulttuurista, että me nauramme 2 tuntia peräkkäin, mutta kyllä me saamme myös vakavia keskusteluja pidettyä. Ja on ollut erittäin mielenkiintoinen käydä niitä piirteitä,
jotka Jumala on luvannut jokaiselle, joka uskoo Jeesukseen. Rakkaus, iloa, rauhaa, kestävyys, pitkämielisyys, hyvyys. On ollut niin mielenkiintoinen, koska brasilialainen sanoo, että ilo, totta kai se on brasilialainen, se on luonnollista. Mutta se ei ole itsistä selvää, että se ilo on Jumalasta. Kun puhutaan rauhaa, niin suomalainen sanoo, että se on meidän kulttuuri. Kyllä me tiedämme rauhasta täällä, että olemme hyvin rauhallisia. Mutta kun katsomme sitten, peilaamme ajatuksia ja saamme tunnistaa, miten sitä eletään yhdessä, niin me huomaamme, että rauha vaati toiminta. Jos minä haluan hengen rauha, niin se vaati toiminta. Se vaati luottamusta. Jos minä haluan Herran iloa, minä tarvitsen itse hilintä. Ja sillä huomaamme ja saamme kasvata toinen toisia. Viimeinen keskustelu nousi erittäin tärkeä kysymys. Mitä minä voin olla armollinen itselleni? Miten voin olla armollinen itselleni? Me puhumme ja me saarnamme paljon, että tehkää hyvä muille. Auttakaa toisia, olkaa kiltejä muille. Mutta jos minä en pysty olla kilti itselleni, jos minä en pysty olla hyvää minulle itselle ja antaa anteeksi itselleni, vaikka minä sanon, että Jumala on antanut anteeksi minulle, mutta oletko sinä antanut anteeksi itsellesi? Vai kannatko sinä sitä negatiivisuutta sinun elämässäsi edelleenkin? Tämä on se vaikea uskoa ihan oikeasti, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme, että me saamme voimaa. Että me saamme voimaa antaa anteeksi meille itsellemme. Ja antaa se terveellistä rakkautta, mitä me tarvitsemme, että me jaksamme heijasta meidän lähimmäiselle rakkautta. Varmasti on tullut tämmöisen hetken teidän elämässäni, kun on tuntunut, että en jaksa rakastaa, en jaksa antaa anteeksi. En jaksa nyt korjata taas. Ja se on ihan hyvä tunnistaa, että semmoisen tunne on meidän elämässämme. Mutta se ei ole hyvä, että me elämä kulkee semmoisessa tunnessa. Täytyy laittaa semmoinen tavoite, milloin mä pääsen pois tästä tunnesta. Kuka antaa meille voimaa jaksaa? Jumala antaa. Hän on luvannut. Sitten me avaamme se tietokirja, mitä meillä on. Kaikki, mitä tiedämme Jumalasta. Ja se antaa meille rohkeutta. Ja sitten mä voin lukea kaikki lupauksia Raamatusta. Ja sitten niillä on merkitystä. Muistatteko, että tieto ei pelasta. No se tieto auttaa kyllä. Se antaa meille rohkeutta. Kun minä en jaksa antaa anteeksi, niin mä voin lukea psalmit. Kun minä en jaksa rakastaa, kun minä en jaksa hoitaa, kun minä en jaksa edes itseäni, sitten mä tulen Raamatuun ja minä alkaa lukemaan ja kuuntelemaan, mitä Jumala ajattelee minusta. Mitä Jeesus on tehnyt minun puolestani. Miten arvokas minä olen Jumalan edessä. Mitä hän on luvannut kaikille, jotka hänen uskoo. Sitten tulee voima. Sitten nousee uudestaan toivoa. Ja valo tunnelissa, vaikka se on pieni pikkunen alussa, nousee. Ja siksi tarvitsemme tietoa. Siksi tarvitsemme tulla Raamatuun ja rukouksen ja seurakuntaan. Huomaatteko tämä ympyrä? Että minä jaksaan rakastaa. Tieto antaa meille voimaa.
mutta se ei auta meitä tekemään se teko, joka heijastaa Jumalan rakkaus minun ympärillä. Siihen mä tarvitsen minun tahtoni. On ihana, nyt kun on kevät aikana, erittäin ihana miettiä, että miten kaikki, mitä on kylvetty syksyllä, kesän lopussa, on jo nyt alkamassa heräämään. Jos mietitään sillä, että se on se tietoa, se on kylvetty, siinä on sydämessäsi. Sinä ehkä olet ollut kristitty monta vuotta, ehkä enemmän kuin minä. 60 vuotta. Tulit uskon 15-vuotiaana. Tai ehkä olet nyt uskossa olet muutamat kuukaudet. Siemen on kylvetty sinun sydämessäsi. Sinun elämän aikana sä oot nähnyt se siemen kasvaa. Jos olet ollut pitkä aika kristitty, sä oot nähnyt hedelmää. Siitäkin myös. Mutta joka kerta sitä kylvetään uudestaan ja odotetaan, että nousee taas hedelmä. Millä tavalla rakastamme meidän lähimmäisiä? Jos tulee yksi uusi henkilö seurakuntaan, paljonko aika vie, että hän tunnistaa, että täällä on hyvä hedelmä. Ei sitä, se voisi olla vähän aikaa. Ei mä sanoisi, että pitäisi heti tulla semmoinen olo, että tämä on hyvä hedelmä, koska se, niin kuin sanoin, vaati aikaa. Yhteisöllisyys vaati aikaa. Se, että me tunnemme, että toinen henkilö on kyllä luotettava, vaati aikaa. Ei siten kannata heti avata omaa sydäntä jollekulle, joka ei tunne. Mutta se yhteisöllisyys heti on avoin. Ja ihminen kokee tervetulleeksi. Ja sitten kun hän jää vähän aikaa, niin hän tietää, että hei, täällä on jotain hyvää. Me elämme nykyisessä aika stressaava ympäristössä. Uutisissa on koko aika huonoja uutisia. Kuuntelin, että viime vuonna lehdessä oli Putinin nämä 333 kertaa siellä etusivussa. Ja varmasti näette, kun käytte kauppaan, niin mikä se lehti haluaa kertoa meille maailmasta. Että on aiheita olla stressissä ja peloissa. Mutta jos minä turvaudun Jumalaan, niin sitten minulla on voimaa. Sitten minä tiedän, että maailma voisi olla sellaisena kuin se on. Kaoottinen, täynnä korruptiosta ja synnistä. Mutta minä kuulun Jeesukseen. Seurakunta kuuluu Jeesukseen. Olkaamme uskollisia meidän elämässä, meidän teoissa. Ja se näkyy sitten meidän tulevaisuudessa. Minä muistan, että kun mä tulin ensimmäinen kerta puhumaan Muhokseen, Katja oli tulkamassa, silloin mä en ole vielä puhunut suomea, eli vaimon. Mä muistan, mistä mä puhuin. Minä puhuin siitä, että Jumalan valtakunta kantaa meitä. Että on toivoa ja tulevaisuus. Että seurakunta ei hajoa, koska se kuuluu Jumalalle. Ja nyt on jo 14 tai 13 vuotta tai 12 vuotta siitä puheesta ja tässä se seurakunta on. Ja se voisi olla, että se on edelleenkin täällä 30 vuodessa ja 50 vuodessa. Jos se on pyhä henki, joka kantaa meitä, niin kyllä se kestää. Voi olla, että joskus meillä on, tai se tunne, että meillä on 3 metriä lunta ja jäätä meidän päällä.
Mutta kyllä tuli se hetki, kun se sulaa ja se antaa tilaa elämälle. Ja tuli se lämpöä ja kasvua. Oli ihana kuunnella just, kun olin istumassa, että nyt on herätysaika. Amen. Me emme tiedä, mistä se tulee ja millä tavalla se tulee. Se on vähän saman kuin oikea luonnon tilanteessa, että ei kukaan voi sanoa, että huomenna se alkaa kasvamaan. Mutta se kasvaa. Se on hyvä, että meillä on itsellemme laitettu tarkat odotukset meidän itsestämme. Että me tiedämme, että mitä hedelmää tulee meidän elämässämme. Se on hyvä ja turvallista, että meillä on vahva yhteisöllisyys rakkaudessa, joka tarjoaa meille mahdollisuus tunnistaa hyvät hedelmät ja suojele meitä niistä henkilöistä, jotka kantavat huonoja hedelmiä. Se on hyvä olla varovainen, että me emme lähtisimme tuomitsemaan ja hylkämään, mutta yhteisön kautta, yhteisöllisyyden kautta, yhteyden kautta pystymme nähdä, mitä hedelmä syntyy. Millä tavalla suhtautumme muihin kristittyihin, se riippuu hedelmästä. Voimmeko yhdessä tehdä hyvää muhokseen? Voimmeko tarjoa ruoka köyhille? Voimmeko tuoda evankeliumi kaduille? Se näkyy hedelmistä. Vai tuleeko sitä keskustelusta tuomioa ja happea? Me tiedämme, millä tavalla meidän historiamme on. Jumala voi avaa oveja meille kasvamaan ja vaikuttamaan. Ja siksi on hyvä pitää tämä työkalu taskussa. Miten mä voin tunnistaa hyvät hedelmät? Miten mä voin tehdä yhteistyötä muihin ihmisten kanssa? Ja tämä on erittäin hyvä neuvoa Jeesuksesta. Katsokaa se hedelmä. Mikä hedelmä sillä on? Vuodessa, parissa vuodessa. Täällä Suomessa on kyllä semmoinen joskus hidasti menee suhteita. Niin voisi olla jopa 5 vuotta. Mutta jos se hedelmä on hyvä, niin kyllä se on kannattanut. Se, mitä ei kannata, ei kannattaisi nähdä, että hedelmä on huono ja sitten olla tekemättä mitään. Silloin on hyvä herätä ja sanoa, että no, näyttäpä se hyvä hedelmä. Hyvin tiedämme, että meidän päätöksemme vaikuttavat meidän elämään. Millä tavalla nuoret esimerkiksi tekevät päätöksiä omasta elämästä. Isänä nyt minä tiedän, kun mä hoksan mun nuoret lapset, minkälaisia päätöksiä he haluavat tehdä. Minä näen sille, että jos sinä teet tämän päätös, se vie sinut tähän suuntaan. Mutta jos sinä teet toinen päätös, niin se vie sinut tähän toisen suuntaan. Se nuori ehkä ei näe itse, mitä tapahtuu pidemmällä ajalla. Tämä viisaus ja tietoisuus, joka tulee kokemuksen kautta, on se, mitä myös nähdään seurakunnassa, vanhemmistossa ja johtoryhmässä, joka näkee jo vähän pidemmällä ajalla, miten asioita tapahtuu. Se on sillä tavalla tärkeää, että me osaamme tunnistaa meidän keskuudessamme ne hyvät hedelmät. Ja osaamme juhlia myöskin niistä. Voi veli, kun sulla on tämmöinen armolahja, sä oot niin kuunteleva, lähestyttävä, ihana, kiitos. Toiselle, hei sisko, tiedätkö, että sun nauru, sun humori, sun avoimuus on niin iso siunaus. Kiitos. Kiitos, kun olen saanut nauraa sinun vieressäsi monta kertaa. Se on keventänyt tämän elämän takaa. Eikö hienoa? Mä olen varma, että jos te mietitte vähän aikaa, pieni hetki, 20 sekuntia, teille tulee mieleen erittäin hyviä hedelmiä,
niistä henkilöistä, jotka ovat teidän ympärillä, jotka ovat kävelleet teidän kanssanne uskossa. Mitä olette oppineet heistä? Mitä he tuovat teidän elämään? Oi kun sä keität niin hyvät kahvit. Sä oot niin kilti ja kohtelias. Sä oot siellä paikalla, kun aina tarvitaan. Sinä on lahja tuoda oikea raamattu kohta oikeassa hetki. Tämmöiset hedelmät on hyvä tunnistaa. Ja sanoa niin kuin äänillä toiselle, että sinä olet hyvä tässä asiassa. Kiitos. Kiitos kun olet. Amen. Sitten me heijastamme Jumalan rakkautta toinen toiselle. No, minä olen pujo, en uskalla. No ei nyt. Mutta jos se suhde syventyy ja jatkuu, ja jos näet tämä henkilö pari kertaa viikossa, niin tulee kyllä se hetki, kun sä pystyt sanoa sille henkilölle, että kiitos kun olet. Sinulla on tämän kestävyys. Sinulla on tämmöinen kestävyys. Mä oon huomannut sitä pitämässä hengellisen työn yllä monta vuotta. Se on ihan inspiroivaa, se on mahtavaa. Mä sitä rukoilen Jumalalle, kun mä teen tämän hengellisen palvelu. Mä oon nyt töissä ollut 13 vuotta seurakunnassa. Ja näen, että joku veli on ollut palvelemassa 30 vuotta ja 38 vuotta ja vielä jaksaa. On niin mahtavaa, innostava. Tiedän, että tie ei ole helppoa, mutta se antaa minulle toivoa. Ehkä minäkin pääsen, jos Jeesus ei tule ennen sitä kävelemään tämä tie pitkästi. Olkaamme toinen toiselle hyvä hedelmän kantaja ja voimme innostaa toinen toisia, voimme kiittää Jumalalle toinen toisista, rakentaa hyvää ystävyys, yhteisöllisyys. Voimme rohkaista toinen toisia kaikesta hyvää, mistä näemme. Ja Jumala sitten tekee meistä semmoinen niin vahva puu tuolla muhoksessa, että ihmisiä tulisi katsomaan, että mitä hyvää. Jumala vahvisti mulle tämä puhe, kun minä pääsin tähän palkipaikalle, koska mä katsoin siellä ikkunassa ihania sydämiä. Mä katsoin niitä ja mä sanoin, että tämä on se, mistä tunnetaan seurakuntaa. Jeesus itse sanoi, mistä maailma tietää, että te olette minun opetuslapseni, että te rakastatte toinen toiseen. Ihana tulla seurakunta, kun ikkunan kautta leviävät sydämiä. Eikö niin? Rukoillaan. Kiitos Jeesus, että olet meidän kanssamme, vahvistat meitä. Kiitos Jeesus, että tiedämme, että olet meidän kanssamme. Pyydämme Herra, että sinun rakkaus ympäröisi meitä, vahvistaisi meitä, antaisi meille voimaa ja jaksamista. Että pystyisimme Herra jatkuvasti tunnistamaan hyvät hedelmät ympärillämme. Ja niiden kautta Herra rakentaa sinun valtakuntasi. Kiitos, että annat meille viisautta. Kiitos, että suojelet meitä suseista. Ja kiitos Jeesus, että sinä annat meille kaikki, mitä tarvitsemme elää tämä elämä Isän tahdolla. Kiitos, että sinun rauha tulee Herramme ylemme ja vahvista meitä. Ja kiitos Herra viimeksi, että tällä muhoksessa tunnetaan seurakuntaa sen hyvän hedelmästä. Rukoilemme Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen.